Kello on juuri lyönyt aamu 6 lyönnit Pyhäjärven Kuusenmäellä, kun Jaana ja Mikko Niskanen astelevat kohti työpaikkaansa Alatalon maitotilalla. 60 lehmää odottaa kärsimättömänä aamulypsyä syksyllä 2008 valmistuneessa uudenaikaisessa pihattonavetassa. No, meillä on pihattonavetta, jossa on 61 lypsykarjapartta. Lehmät lypsetään siellä kalaruotolypsyasemalla 12 paikkainen. Lehmät tulevat 30 asteen kulmassa limittäin lypsäjänä nähden. Karkearehulinjana meillä on mattoruokkia. Sitä syöttää täyttöpöytä. Lantakäytävät ovat avokourutyyppiset. Niissä on kumimatot ja koneellinen ilmastointi. Ajatus Alatalon tilan maidontuotannon kehittämisestä käynnistyi jo 2004, kun tilalla tapahtui sukupolvenvaihdos. Tuolloin käytössä oli perinteinen parsinavetta, jossa lehmät seisoivat paikoillaan omissa parsissaan suurimman osan vuodesta. Muutokseen kannusti toisaalta eläinten hyvinvoinnin parantaminen, toisaalta tilan tuottavuuden nostaminen. Tässä meillä oli sinipiikalehmä, joka lypsi 31 kiloa ja oli 100 grammaa enempi kuin mitä odotettiin. Uudessa navetassa suurin muutos entiseen on, että lehmät saavat toteuttaa lajinmukaista käyttäytymistään, saavat olla vapaana, liikkua silloin kun huvittaa, syyä, juua, levätä. Kun lehmä on laumaeläin, ne saa olla sosiaalisia toisten laumaeläinten kanssa ja käydä toisten juttusilla ikään kuin siinä navetassa. Se vapaus. Uuden navetan rakentaminen edellyttää huolellista ennakkosuunnittelua. Mikko Niskanen kävi aluksi ProAgrian järjestämän navetan suunnittelukurssin, jossa teoriapohjalta pääsi tutustumaan eri ratkaisuihin. Käytännön oppia lypsy- ja ruokintajärjestelmän valintaan haettiin tilavierailuilla Etelä-Suomea myöten. Navettasuunnitelmaa kehitettiin edelleen Meijerin ja ProAgrian asiantuntijoiden avulla. Maitotilaneuvoja on perusneuvoja, joka kulkee tilalla säännöllisesti, seuraa tilan tuotantolukuja ja tuottaa myöskin monenlaista dataa näistä tuotannosta, että miten tuotanto pyörii. Sitten nykyiset maatalousyrittäjät ovat erittäin ammattitaitoisia, eli meitä löytyy sitten ProAgriasta monen alan erikoisosaajia, eli löytyy talousneuvontaa nimenomaan tuonne talousneuvonnan puolelle, rahoitusratkaisujen löytämiseen ja sitten tosiaan erityisosaajia kotieläintuotannon lukujen syventämiseen ja sitten myöskin tuonne rehuntuotanto- ja kasvintuotannon puolelle. Koska se oma rehustusprosessi. Alatalon tilan pihattonavetan suunnittelussa on myös hyödynnetty Maatalouden tutkimuskeskuksen ja Valion toteuttaman suuren pihattotutkimuksen tuottamaa tietoa lehmien hyvinvoinnin edellytyksistä, samoin kuin viimeisintä kansainvälistä tietoa. Tämä näkyy monina konkreettisina parannuksina lehmien oleskelutiloissa. Erityisesti on kiinnitetty huomiota lehmien makualustaan, eli se, että lehmille suodaan parhaat mahdollisuudet prosessoida raaka-ainemaidoksi, eli lehmät pystyvät makaamaan erittäin miellyttävissä parsissa, jotka ovat tilavat ja pehmeät. Lisäksi niillä on koko ajan vapaa kulku ruokailupaikoille, rauhaisa ruokailutilanne, eikä täällä väljissä tiloissa ei tapahdu sitten tämmöistä työpaikkasyrjintääkään näiden eläinten kesken. Makuuparen lattiamateriaalin pitää olla sen verran joustavaa, että ihminenkin voi siihen laskeutua polvia loukkaamatta. Lehmä nimittäin märehtii vuorokaudessa noin 10 tuntia, joten tämä lattiamateriaalin joustavuus on äärimmäisen tärkeä asia. Mikä pihattonavetan ratkaisusta aiheutti eniten miettimistä ja päänvaivaa? Rakennuksen koon pysyminen hallinnassa, varsinkin leveyden. Leveyden lisääminen metrillä lisää helposti kustannuksia 10 000 euroilla. Siksi valitsimme kapean ruokintapöydän. Eläinten tilasta ei haluttu tinkiä. Emme halunneet tinkiä myöskään huoltokäytävistä seinien varrella.
Olemme olleet hyvin tyytyväisiä kapeaan ruokintapöytään. Se helpottaa sen puhtaana pitoa huomattavasti. Ruokintapöydän yläpuolella kulkeva mattoruokkija on käytännössä kumimatto, joka kuljettaa automaattisesti säilörehua lehmien ja hiehojen syötäväksi. Mattoruokkijan pinnalla kulkeva aura jakaa rehun 6 kertaa vuorokaudessa peräti 50 metrin pituiselle ruokintapöydälle. Ihmistä tarvitaan oikeastaan enää vain lehmien ruokailuaktiivisuuden ja muun käyttäytymisen seurantaan. Mikä on ollut tärkein anti saamassa siinä navettaneuvonnassa? Kokonaisuuden hahmottaminen ja sen ymmärtäminen. Näiden eri koneketjujen yhteensovittaminen, se on haastava urakka. Siihen on hyvä saada jotain neuvoja ja tukea. Mistä se voi päätellä, että lehmät sitten viihtyvät tässä uudessa navetassa, kun ne eivät kuitenkaan pysty hymyilemään sinulle? Lehmät viihtyvät hyvin, kun ne käyvät syömässä ja juomassa ja lepäävät ja levätessä märehtivät, eikä seiso semmoisena flekmaattisena paikallaan. Ja alussa ihmeteltiinkin parin kuukauden jälkeen, että nehän alkaa lihoamaan. Ja yksinkertainen syy oli siihen, että varmaan tämä stressittömyys aiheutti sen, että rehustusta on syytä vähentää. Stressittömien olosuhteiden seurauksena lehmien rehustuksen energiatasoa voitiin laskea tinkimättä maidontuotannon määrästä. Tällä on luonnollisesti suuri merkitys maitotilan tuottavuuden kannalta. Miten yrittäjäpariskunnan oma työnteko navetassa on sitten muuttunut? Työnteko muuttui täydellisesti. Ennen kaikki työ tehtiin fyysisesti. Nyt koneet hoitavat ruokintapuolen lannan poiston kokonaan. Lypsetään kyllä toki käsin vielä, mutta sehän on mukavaa. Totuuden hetki, Jaana. Vaihtaisitko vielä entiseen navettatyyppiin? En vaihtaisi entiseen, että kyllä se on niin mukava kierrellä tuolla, kun eläimet voi hyvin. Että ei ole mitään syytä vaihtaa entiseen. Paremminkin on syytä jatkaa tuossa seinään.